No joo, huomenta vaan. Kello on 03.00 keskellä yötä ja tarkoitus on lähteä pyöräilleen Kalajoelle. Tarkoitus olisi tosiaan Kalajoelle pyöräillä Vaasasta ja tossa piirrellyt komotilla reitin sinne. Pienempiä teitä pitkin, hiekkateitä ja pikku asfaltiteitä. Niin tuli 240 kilsaa, olisi tarkoitus siis kokonaismatka. Ja ajatus olisi, että mä olisin 3 iltapäivällä perillä. Elikkä joutuu laittaa kello aikaisin herättämään. Mä laitan 2 yöllä herätyskello ja 3 oli viimeistään tarkoitus lähteä. No mä lähdin ehkä 10:03. Kello on nyt 5 yli, tässä on vartti. No 20 minuuttia itse asiassa jauhettu tuosta sanoo. Ja 7 kilometriä tultu. Pimeetä on. No jaa, vöyri ohitettu, 40 kilometriä mittaris ja täällä rupeaa selkeästi päivä kirkastumaan, eli katsotaan jos näkyy tonne niin. No jaa, löytyy tämmöstä aika raskasta gravelia. Täällä on... Nyt on hidas tie. Tää on vasta tuotu varmaan tää hiekka tänne. Saa tehdä töitä. Tää tehdä töitä. Vähän takki tippuu ja mun kahvikuppi tippuu ja kahvit. Ne menee muuten ehkä tonne. Ei mitään, matka jatkuu. Rajua hiekkaa tässä. Tosta pientä nyrkin kokoista kiveä kenttä täynnä. Tää lyö käsille niin lujaa. Ai. Pari kilometriä olisi vielä jauhettavana tässä. Tossa on hyvä. Oi, tämmöstä kuulisi. Mut tuo on tämmöstä... Rupeaa sen verran kirkasta, että saa lyödä pikkuhiljaa tuon etuvalonkin kiinni. Vielä ollaan täällä kamalalla hiekkatiellä 1,3 kilometriä, niin sitten kääntyy johonkin. Mä en tiedä mikä siellä sitten odottaa, mutta ei se paljon huonommat kuin mennä. Nyt se tie kääntyy. Ei taida kyllä muuttua paremmaksi. Ei kun muuttuu paha. Highway. Oi, tää on hyvä. Oi. Tätähän voi jauhaa. Katso just tämmöstä. Silkiin sileitä hiekkateitä. Ja etuvalo pois. Missä se on? No. Ei muuta kuin kohti. Mikähän se oli? Jepua vai? Homma rullaa ja pyörä tuntuu kevyeltä ja mieli on kirkas ja taivas on kirkas. Ei onhan pilvinen. Ei oo kirkas, mutta valoisa kuitenkin. Pimeys on nyt lopullisesti ohi. No joo, tässä mietin ruokailuhommia, että pitäisikö, jos vaikka Pietarsaaressa söisi,
Koska mun mielestä Pietarsaari oli 120 kilsaa. Eli se olisi niinku puolesvälis matkaa. Jos mä pyöräilen 5 tunnissa Pietarsaareen, niin tulisi... Otas nyt. 6 tunnissa 120 kilsaa. Niin olisi aikataulus, eli jos mä pyöräilen sinne 5 tunnissa, niin mulla on tunti aikaa syödä, jolloin mulla on edelleen se 6 tuntia mennyt. Joo. Eli 5 tunnissa sinne, niin mä oon 8 siellä ja... No eihän silloin mitään pizzaa saa. 8 kukaan on vielä paistamassa. Joo. No, mietitään jotain muuta. No joo, nyt on 60 täynnä. Niin mä taidan palkita itteni vielä herkullisella klassikolla. Joskus ihan parasta lukee täälläkin. Ja näinhän se on. Joskus se on. Mitkähän mä nyt on? En tiedä. Makea tiesi tämäkin. No joo, tästä tulee Fillaribobin ilmanen fillarivinkki. Nämä tuulivoimalapuistot, missä mä nytkin tällä hetkellä menen, niin nämä on ihan loistavia pyöräilypaikkoja. Jos tykkää tämmöstä hiekkatiepyöräilystä, niin tänne on rakennettu makeat tiet ja täällä on yleensä rauhallista. Ja sen lisäksi niin noi tuulimyllyt, kun sä menet semmosen viereen, niin se on jotenkin aika vaikuttavan näköinen. Se oli ilmanen vinkki. Seuraavasta mä otan pikkuvelotuksen. Uhuu! Löytyi mun toteemieläimiä. Tai siis lempieläimiä. Terve! Jepualla. Jepua tää oli. Seuraava mesta. Nyt on 85 kilometriä tultu ja Jepualla olisi periaatteessa ollut kauppa. Kauppa on vielä kiinni. Enkä mä kyllä kaupasta mitään tarvii, että ei väliä. Mikäs? Tässä piti olla silta, mistä mä heilautan itteni yli, mutta en mä heilautakaan. Nämähän on remontissa. Jos tosta salaa menisi. Ei saa. Oho, katsotaan kiertotie. Aina on tämmöstä. Mistähän mä nyt pääsen? Ei se ole kuin takaspäin. Mä olin vielä kattonut Google Mapsissa, että mä haluan mennä tosta yli, koska siinä on kiva koski. Mä nyt menen. No joo, siinä oli toinenkin silta, mikä oli suljettu. Niin mä oon vähän niinku pussissa täällä nyt. Katsotaan, jos täältä pääsis. Jepuolasta on päättänyt laittaa silla kuntoon, niin tää on tätä. Katsotaan, Garmin ainakin huutaa siihen malliin, että se ei tykkää. Tyyni hieno joki. Ja Siljona lokki. Äsken yksi heitti soosit
40 sentin päähän meikäläisestä. Huti! No joo, nyt ollaan uudes Karlepuus. Uudes Karlepyys. Vähän yli 100 kilometriä mittarissa ja mieli virkeänä, söin toisen roiskeläpän tossa ja mihkäs nyt pitää mennä? Tonne vai? Ai. Tänne. Joo. Ruokailuhommista nyt sen verran, että mä luulen, että mä siirrän se homman sinne Kokkolaan, eli Pietarsaaresta painetaan kaasupohjas läpi ja siitä Kokkolaa ja Kokkolassa sitten ruokatauko. Yes. No joo, tästä alkaa nyt Pietarsaaren ja Kokkolan välinen 7 sillan reittiköhän tän nimi oli. Tää on varmaan nyt silta numero 1. Ja heti perään. Sori, mulla on mököä suu täynnä. Silta numero 2. Onkohan tossa niinku silta numero 3? On se silta. Niin se on numero 3. No joo, siitä lähti viimeinen satku enää jäljellä, alle 100 jäljellä. Se on aina kiva tunne jotenkin, kun 3 numeroista vaihtuu 2 numeroisiksi. Eli tuolla on 140 ja tuolla on alle 100 kilometriä. Ja muuten kondiksesta hyvä, kondis on hyvä. Pieni 10 minuutin, 50 minuutin lepo tuolla Pietarsaaressa, kun autot vähän meinas viiputtaa siinä. Onkohan mulla tuo vasen klossi meinaa olla irti? Tässä on ollut tosi ihanaa tietä tässä
nyt pitkän aikaa. Tätä on ollut aika helppo jauhaa menee. Jatketaan näin. No niin, ja nyt tullaan 7 sillan reitin silta numero 4. Tämä taitaakin olla tähän astisista suurin silta. Silta numero 5. Öö, 148 kilometriä jauhettu. Vähän rupeaa kyllä piiputtaa, mun täytyy sanoa, että ei enää ihan ilmaiseksi ei tuu. Mutta kyllä tää tästä. Joo, eli sitä ruokailua tuossa aikaisemmin mietin aamulla ja tilanne on nyt se, että kello on 9:45. Mulla on Kokkolaan ehkä... Vitsi, mä en tiedä. Mulla ei enää ihan hirveästi varmaan oo sinne. Eli 40... Mä katsoin, että matkan verran olisi kotipizza, mutta se on oikein 45 minuutin päästä vasta. Ja... Mä edes mennä ketjut solmu. Mulla on sellainen tunne, että mulla ei 45 minuuttia mene Kokkolaan enää. Ja nyt lähti ketjut. Perkele, miten tää nyt tapahtuu? Noin. Katsotaan samalla, mulla on vissiin klossi irtoamassa. Joo, löysänä on. Ja multituuli on tuolla peräluukun ihan pohjalla. Ei jaksa purkaa tätä. Joo. Työkalut on hyvä pitää käden saatavilla, näin se vaan. No joo, mutta matka jatkuu. Sanoinkohan meni loppuun sitten ruokailuhommaa, eli siellä on ympäri vuorokauden avoinna oleva mäkkäri, joka ei ihan ole mun reitin varrella, mutta jos siihen iskis sitten. Tässä on silta numero 6. No joo, ja kohti vikaa siltaa, eli siltaa numero 7. Sitten rupeaa olemaan 7 sillan reitti taputeltu. Ainakin niinku siltojen osalta. Noin se aukeaa. Ja jottei tää olisi hämmentävää, niin 7 sillan reitillä tulee 8 silta. En tiedä. Kello on nyt 10:50. Matkaa takana 160. Ollaan Kokkolassa ja kävin myös mäkkärin tuossa jälkkärillä. Big Mac, herkkua. Täällä rupes sataa. Saatana. ...180 nyt taustalla ja... ...nyt rupee kyllä vähän
vähän tuntuu jaloissa ja mielessä ja kehossa. Ja tuossa oli kyltti, että keskusta. Mutta mulle ei hajokaan minkä keskusta. Mä arvailen tässä, että olisiko tää Kälviä. Pahoittelut, nyt ei ole mitään infoa annettavana. Sanotaan, että Kälvien kirkko. Joo, kyllä tämä Kälviä oli. Se oli Kälvien SD1. Se tuskin sijaitsee muualle kuin Kälviessä. Tässä rupee pian olemaan sää semmonen, että otetaan takki taas pois. Ja tehdään vaihde isompi silmä ja ruvetaan jauhaa. Nyt tarvitaan lähteä hiekkatielle, musta vähän tuntuu, näyttää toi navigaattori siltä, että alkaa soratie seikkailu. Ilmanen ylämäki seisti. Eksyksissä. Komotti ohjas mut jonkun pihaan. Mä lähden pienen kiertotien tässä teen. No joo, nyt mä pääsin metsästä pois ja mä en oo vielä siellä mun reitillä. Garminista ei ole tällä hetkellä mitään hyötyä. Se huutelee mitä sattuu, mutta käytetään tätä. Onni onnettomuudessa. Täällä on lehmiä. Aina ilo silmään nähdä lehmiä. Mä tein jotenkin tosta pummista sai semmosen pienen boostin tähän tekemiseen. Tekee mieli painaa. Terve! No joo, reitillä ollaan taas. Tuossa meni parikymmentä minuuttia. Meni tuohon kiertämiseen. Mä oon nyt ajanut 201, jäljellä 50, eli siitä tuli vähän jo 10 kilsaa kyllä niinku lisää. Ja se tekee nyt haulla vähän tälle mun aikatauluun. Pitää kirjaa aika paljon, että on 3 pelille. Joten ei muuta kuin reittä kireelle. Tein matematiikkaa. Ja tulin siihen tulokseen, että ei millään en tuu kerteen 3. Mulla on tasan 2 tuntia aikaa ja 50 kilsaa. Ja tällä hetkellä mä ajan tätä makeata polkua toki. Niin 16 kilsaa tunnissa. Eli 10 liian vähän. Jes, tasku oli pehmeetä. Mille tää on tarkoitettu? Mä ajan tätä tietä 2 kilsaa tunnissa. Joo. Oh. Ja. Ei kerkee, mutta ei se mitään. Oi. No joo, nyt ollaan Kaasitiellä eli isolla highwaylla. Mä en ole vieläkään koskenut tuohon Donitsipussiin. Ehkä mä pian imasen sieltä yhden. Ei mä ottanut. Siellä kun mä saan tän säkin auki. No joo. No ei paljon kuivemmaksi ei kyllä enää mikään mene. Täällä on tämmöstä rantahiekkaa. Ei onnistu pyöräytä. Nyt on ollut aika pitkästi. On mennyt vähän niinku talutushommiksi. Sitten välillä löytyy kovempi kohta. Nyt tossa edes taitaa tulla. Niin että vähän pääsee taas. Ehkä menee. Ihan sikaraskasta. No niin kuin hiekkarannalla ajaisi. Ei. Loppurutistukseksi antoi tämmösen loppuvastuksen.
Tää on viimeinen highway. Viimeinen highway ennen maalia. Mulla on jäljellä 10 kilsaa. Oi vika 10. Mä luulen kyllä, että on vähemmän. Ai. 250 kilsaa lasis. 250/240. 3 kilometriä vielä jäljellä. Jos summataan vähän, niin se oli hyvä reitti. 1 pummi. Ja sitten tuossa lopussa tuommoinen hiekkarantahiekka-mainen polku, niin se oli aika pitkä. Siinä mä jouduin taluttamaan aika paljon. Se oli vähän ehkä ärsyttävää. Mut sitä nyt ei voinut tietää. Mut se pummi mun olisi pitänyt kyllä öökata. Se menee omaan piikkiin. Ja sitä opitaan. Ja mulla jalat on kipeät, mutta ei nyt mikään niinku mahdoton. Kyllä varmaan pystyisi vielä vähän. Helposti pystyisi jauhaa vielä. Lähinnä, että mulla jalan pohjat on kipeät ja takapuoli. Pitäisi lisää linolaa lyödä sinne, että se iho kestäisi. Se rupee kulun puhki tossa. Mut nyt mä veivaan tonne mökille ja sauna päälle. Ja semmoista. Kiitti, jos oot tänne asti jaksanut katsoa videon. Kiitos, moro!